SKJ pelaa täällä ja Milotitus. Ja Milotitus, sekin on mun kanavalla, mutta se tekee omaa videoa. Tällä hetkellä. Joo. Tilatkaa se, koska sillä on vaan 5 tilaa ja älkää mainitko oottako se hetki jo se kuvaa. Ei älkää koska. Joo, älkää mainitko No nyt me pelataan 3.0.8, eli Ikea-peliä, te varmaan tiedätte mikä se jo on. Ette kyllä varmaan tiedä, mutta tilatkaa se, koska 10 tilaa, jos tää äijä tekee. Elikkä tässä nyt, no niin, mä kerron nyt mitä tässä pitää tehdä. Elikkä tässä on niinku yö ja päivä, ja sun pitää selviytyä yöllä. Ja tehdään joku beissi. Niin. Ja me varmaan myös etsitään toisemme. Se on tää Hustle My Toast 1272, koska... Täältä johtaa mua joku. Heti kun spawner johtaa joku sua. Hiton spawn-kämppäri. Tää botti spawn-kämppää. Epäreilu. Kämpäripoppa. Joo, se on yksi. Eli täällä on 2 tyyppiä. Mullakin on nyt joku. Tää on kauheeta. Mä kuolen jo nyt. Joo, elikkä me ollaan ekan päivän sitten meidän omissa beiseissä. Mä rakennan. Siis. Niin, ja päivä. Mä tuun heti sun luo. Okei. Mä löysin jonkun beisin. Open and Nor. Open the Nor. Mä otan tän seinän tästä irti. Mäkin taisin löytää beisin, koska täällä on niin paljon valoja. Mut mä en näe yhtään mitään, mutta täällä on aurinkoa. Apua, mä kävelin tällä seinää päin, kun mä en näe mitään. Ei tää ole vähän. Kyllä näe. Mulla on Hubertti perässä. Hubertti. Joo. Miksi täällä beisissä on vessanpönttö? Miksi mulla on Hubertti perässä? Because he doesn't. Ei se tykkää susta. Hubertti, anna mun elää. Se ei tykkää. Hubertti, please. Se ei tykkää koojista. Hubertti, anna mun elää. No niin, please, joku hyvä ohjelma. Mä yritän saada jotain hyvää ohjelmaa tästä TV:stä. Okei, toi on huono ohjelma uudestaan. Okei, no niin, nyt se on hyvä ohjelma. Oi, kato miten hyvä ohjelma. Onpa hullu. No niin, mä oon kuollut jo kerran. Ai kuolit sä? Joo, mulla oli Hubertti perässä, mulla ei ole mitään tehdä. Kerran kun mä olin ihan jonkun beissi, niin mä olin täällä samassa paikkaa, niin kuin, ei sama beissi tietenkään. Niin siellä ihan alhaalla oli 2 Huberttia. Mä spawnasin jonkun beissiin. Kiva. Mä oon jonkun beississä. Mä pysyn täällä beesissä tän yön. Beesissä. Mä sanon beesissä. Mä en näe mitään. Ja tosiaan, tilatkaa mun. Jees, no nyt tuli päivä. Mä näyttelen päivä. Okei, tää beissi on vähän surkea, täällä mitään ruokaa. Tuolla lähellä oli medkitteillä näin. Me ei tehdä mitään medkitteillä, kun on ruokaa. Tarvii hyvää beissi. Mulla tätä beissi on päällä. Mun beissi on ihan surkea. Tää beissi on yhtä valtava kuin LOL beissi. Niin, se on vähän kuollut meemi jo. Oota, mä vihailen. Vihailossa. Ei kun mä näen. Okei. Mene sinne mihin mä oon. Mä menen mun beisiin ja oot. Lähtee kyllä aika paljon energiaa. Okei, nyt mä ehkä tiedän nyt missä sun beissi on? Semmosin... No, Onko se tuolla? se on tommosissa. Onko tää sun beissi? Mä en näe sun nimeä ainakaan. Vielä kerta. Okei, nyt mä tiedän ainakin. Voinko sä mennä siihen lähemmälle tornille ja sanoa mikä se on? Oota mä etin. Tää on nää ruuat. Ei täällä oo ruokaa. Löysin keksiä. Kiva. Täällä on puolella. Ota Hubertti. Mulla on Hubertti. Onkohan mä enää tässä? Mutta
Mä visitän tossa basic, silloin ei ole ruokaa. Hyvästi mun parasta. Mä käyn taulaa vain noin ruuan. Joo, mä tain muuten mun kanavalle mä aion tehdä varmaan kohta maisteluvideo. Mä maistan Dubai-suklaata ja jotain muuta. Maistin jos Dubai-suklaata, on kyllä mitään järkeä. Mä laitin Hubertin. Sä itse asiassa tiedä miksi mä sanoin, että mä maistan Dubai-suklaata. Mä oon maistanut sitä. No. Ai et sä siitä tai? Ei. Mitä sä ajattelet? Mikä on se seuraava video? Varmaan maisteluvideo. Ei Klausin maisteluvideo. Siis mikä? Ei Koitin maisteluvideo. Niin, mut... No miten sä voisit tehdä saman maisteluvideon kuin minä oon tehnyt? No kun mä en tarkoittanut sitä. Niin helppo virkeästi. Okei. Mä oon ihan reunalla täällä. Okei, mä kerron mun tornin. Mä oon täällä ihan seinällä. Ui, täällä on lihapullia. Niin ihan seinällä ja ihan paras paikka olla. Tää on banaani. Mikä se torni nyt on? No, mä ostan mun ruokaa vaan. Lihapullia. Burger. Sun torni on. Burger. Sitten kaikesta pettämikä. Ja mennä. Mä näin joku basic. Mikä se sun torni on? D1. Tää näyttää vähän samalta, että voit tää kasvaa. Mä tarvii vähän vettä. Mä en näe sun nimeä tuolla. Tulee ihan semmoista kohta jouvoiskella, mä jälkeen tuohon. Kämppä. Oot sä nykyään kämpperpappa? Oi, mä näen sun nimen! Kato, mä oon ihan lähellä! Ai, sä oot siinä. Moi, moi! Mä näen sun beissiin. Mä oon aika kaukana siitä. No mennään etsiä. Se on täällä se ei voi. No täältä suunnasta mä tulin. Mä ehkä tiedän missä sun beissi on. Okei. Ota vähän. Joo, ota. Joo. Mä tiedän missä sun beissi on. Ei, tuu takas! Mä tiedän missä sun beissi on. Mä ehkä näin sen äsken. Vakoilet se, on sun tuolla. Mä näin sun beissin. Onneksi löydettiin toisemme. Täällä on 2 tyyppiä. Okei, tää on joku uusi beisi. Eikö tää on kukaan beissi? Ei. Joo, Ui, mutta täällä on sikana hyvää kamaa. me voidaan. Täällä on vettä, tuu hakee 3 vettä. Mitä tää on? Missä sä oot? No varmaan Täällä on vettä. Vettä. Ota vettä. Tulee mahu. Täällä on ruokaa ihan sikana. Muutetaan tänne. Joo, muutetaan tänne. Bloksikolake. Mä sanon tälleen, että voidaan asuttaa kanssa. Mitä täällä lattialla tekee? Hei. Ei! Mitä nämä tyypit tekee? Se heitti mut alas. Joo, tää on meidän pesi. Oota, nyt olkaa hiljaa. Tää on pakko kuunnella. That was easy. Joo, toi on legendaarinen sana. I must go to see. Mun inventori on full, tässäkin ruokaa. Mun inventori on full. Kansi aina kun sulla on pulvereita, niin kansi ottaa. Tuolla on lihapulli. No me voidaan... Mä pistän joku hyvä ohjelman tähän. Me muutetaan tänne. Joo, mikä? Ai jos sä katsotaan. Ei! Kuka otti telkkari? Tää. Mitä hemmettiä? Se telkkari oli väärinpäin. Täällä on... Noin. Täällä on Sirialle Nyt täällä on hyvä Täällä on ohjelma. vaikka mitä herkkuja. Täällä on burgeri. Kansi ottaa. Ei mä pysty. Mä en näe mitään.
Pitäisikö vielä selviä kaksi yötä? Miten niin 2 yötä? Niin sit video loppuu. Aika nopea video. Tiedätkö sä yleensä näin loppu? Our base. Hop. It was a mistake, I promise. Käy mulle. That. Miksi on lukee do you think Apple? That apunsa good. That sounds good. Apunsa. Ei! Sä kirjoitit apunsa. Oh, your friend was scared. Tip eat for to regain your stats. Tosi hyvä tippi. Hän kattoo ohjelmaa. Ei. Please help. Please help, I'm stuck. Ja siitä, missä mä sen... Noniin. Mä menen kattoo ohjelmaa. Ei! Miksi sä pistit sen pois? Huono ohjelma. Miten mä voin olla huono ohjelma? Miksi sä teen noin? Kato sun naama. Kato viheltelee. Meillä ei oo mitään hätää tänään vesi. Mennään kohta etsiä. No niin, nyt tuli hyvä ohjelma. Ei, miksi pistit sun pois? Ahet, juu. Oi Jonni, no niin, nyt tuli hyvä. Koji. Ei se ollut minä, se oli Lena. Ei, se oli sinä. Se oli Lena. Se oli sinä. Se oli Lena. Ei, se oli siis sinä. Se oli Lena. Se oli sinä. Mä haluan valoa. Pistänkö hyvä ohjelma eka? Älä spämmää sitä. Niin mä spämmään kyykkyyn. Aa. Mitä sä teet? Spämmään kyykkyyn. Tuo näyttää vähän oudolta. Mistä täällä tulee ohjelma? Okei, en jaksa. Mä lähden vaan seikkailemaan. Tiedän, se kuulostaa tyhmältä. Sä voit kuolla. Okei, sä kuolet! Tyyppi. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Ui, mä tipuin. Excuse me, the Au, store is now tuu ylös, katoi on. Ja... tuu ylös! Ai, en mä pääse. En mä näe mitään. Mä kuolen. Excuse me, the store is now closed. Droppaa jo. Oota, mun pitääkö mennä toi hakea toi telkkari tuo? Tää oli jahtaa mua jalat ja joku tyyppi. Sä et pysty tappaa. Siis mikä tää tyyppi on? Kato tätä. Sano, että mua jahtaa jalat. No, voisiko tää video vaan loppua? No vaikka. Joo. Se olikin hyvä video. Joo. Joo. No se oli nyt siinä. Tilatkaa KJ ja muistakaa myös tilaa Milotittus. Joo, ja tää video olisi tässä. Hei, se Moikka. Vili 10 tilaessa. Moi moi. Joo, moi.